Todii, ja se on hip hei pitkästä aikaa. Viime viikolla oli kuulemma tullut kirre. Tänne näin ikkästi. Nyt on vähän vesikin noussut ja vähän viilentynyt. Tästä oli kuulemma tänään tullut, vai jotain tapahtumia oli ollut. Kahto taas. Pitää varmaan lähteä Simojoellekin. Tässä näin ikkästi, kun vielä kerkee. Seuraava video sitten on varmaan sieltä niin ikkästi. Sikäli mikäli sieltä jotain saadaan, mutta katsotaan nyt eka tästä näin ikkästi. Tälle päivää tai iltaa. Noniin. Maapallo. Kuvittelijoita ihan ekalla heitä. Ei nyt sentään. Parta hauki taas tullut. Se pääsi. Toiveajattelu. Vähän tuo ylemmäs. Saadaan uitettua tuolta noin ikkaasti. Mistä se nappaa? Heitto kohteeseen. Liian kirkas keli. Joo, ei ota. Kahvikupponen juomassa ja sitten jatketaan harjoituksia. No niin. Nyt on kupponen kahvia juotu. Nyt se rupeaa se kalaakin syömään. Kahtukkeen vaikka. Joo, varjon puolelle. Kuumaa tuolla. Äärimmässä tulla. Liikaa vaatetta päällä, mutta kokeillaan nyt tuolta noin. Siinä oli semmonen ja tommonen. Ehkä tärppi, ehkä ei. Siinä on siimaa puussa, onko siellä jossain joku uisti? Ei näe. No joo, ei siitäkään tullut parta haukea puunoksi. Laitettiin tuossa toi spin tube. Ronkitahan silleen tuota pohjien. Johan kohta vappa taipuu. Tai sitten... Noniin, taas piti vähän piti manata. Että ei ne syö, ei. Sieltä otti kaifari. Taika sanoja. Katsotaan saadaanko se sitä yli. Pääset sitten YouTubeen. Ai ai ai. Noniin, jes. Siitä ylös. Kiitoksia. Semmonen kaivari sieltä. Vähän piti manata ja ihan hyvän kokoon. Jep jep. Ja. Pinkki kertainen spin tube. Kyl kyl. Joo, ei sitä toista. Toista nyt tule. Mutta joo. Niin. Onko kukaan tilaajista käynyt lähiaikoina Simojoella? Onko siellä näkynyt kaloja missään? Vähän sinne nousee koko ajan niitä, mutta... Kyllä siellä laksia on jonkun verran, mutta...
Se on sitten eri asia, löydetäänkö sitä mistään. Mistä? Semmosta, mikä sattuisi ottamaan johonkin, että lähtee. Lähtee sitten perhot ja virvelit. Soudeta ja heitellä. Tehdään vaikka mitä ihmeitä. Olisiko sitä joku kala saa tässä? Jos ei muuta, niin ikataan affenta. Hyvä kokoista affetahan sitä löytyy. Mut joo, onko näkynyt laksia siellä missään koskella? Saatte kertoa, jos tahdotte. Ei se pakko ole. Mutta joo, kuitenkin. Tosta tuli nyt toi yksi kirre ylös. Tänään tässä on enemmän. Enempi ja vähempi karkuutuksia. Kyllä siellä niitä kaloja ompi. Aika lailla pohjaa saa. Rauhallisella uitolla uittaa. Sieltä nappaa, jos nappaa. Mut joo, ei mitään. Palataan seuraavan videon merkissä sitten. Ehkä Simojoki videon merkissä sitten. Jossain kohin, kunhan sitten joudutaan tekemään. Jos me mitään sitä kameralle saadaan. Mut joo, ei läsytetä siitä enempää. Että palataan sitten, kun palataan. Että näihin kuviin ja tunnelmiin. Se on morjaa.